löysin mun kameran. Se on ollut mulla hukassa. Tai siis yksi mun kameroista. Ja mä oon etsinyt sitä joka paikasta ja se oli mun kaapin päällä. Ja olen kattonut sitä omasta mielestäni monta kertaa, mutta katsoin nyt ekan kerran penkin kanssa, niin sitten se oli siellä. Mutta nyt lähdetään raveihin. Sitten mä pääsin sinne ja noista jooni toi uu. Mutta käydään hakkeen se Sipen paketti ekaksi. Joo, en osaa muistaa tätä kameraa käytä. Sipen paketti on siinä. Mä ajattelin, että se olisi isompi. Toisaalta mä kyllä muistaisin, että mitä kunnolla mitä mä tilasin. No, kuitenkin. Siis musta on tosi kiva, mä oon vähän semmonen lapsenmielinen tietysti tilanteessa, koska nytkin kun käy hakkeen tolleen, niin varsinkin kassalla tommosen heppopaketin, niistä kävelee jotenkin sitten, kun siellä näkyy nuo teidit. Eikä kukaan varmaan katoo niitä tai oo samaa niin kuin minä. En mäkään katso mitään muut tilaa. Mutta on semmonen, että mulla on heppa. Ja sitten vaikka jos ajaa trailerin kanssa, niin sitten aina jotenkin se, että kaikki näkee, että mulla on heppa traileri perässä. Mutta joo. Ostin samalla itselleni myös herkullisesti perjantaiksi pizzapalasen. Ja nyt lähdetään kohti äimärautionta. Jee! Hui! Apua, siellä menee hevosia. Kohta menee. Onpa jännää. Mä sain lipun. Mä näytän mun lipun. Oulun ravit. Tää kun mun tää laittaa nyt niinku muisto. Tää on ensimmäiset ravit, missä minä olin. Täällä kyllä mä kävin niissä naisten hommissa, mutta joo. Paitsi mäpä näytän. Mä en varmaan uskalla tuolla kuvata. Mulla on tämmönen vihko. Ja tässä näkyy nää hinnat, mitä mä oon pelannut, niin mä en ehkä näytä niitä. Mutta mä niinku jokaisesta lähöstä on nostanut tähän niinku hevoset. Tässä on hevosen numero, nimi. Sitten tossa on niinku silleen viime ajan niinku aikoja, mitä on juossut. Mä oon kattonut vähän niinku silleen marras, loka ja syyskuun loppu. Ja sitten niinku sijoja, mitä niille on tullut. Ja sitten mä oon merkannut, onko täällä tuttu ohjastaja vai vieras. Ja sitten on se ohjastajan nimi. Kun tässä on kuitenkin alkanut hoksaamaan myös oppimaan näitä ohjastajia. Tänne on Santtu Raitala täällä. Ja mä oon tosi jännittynyt siitä, koska mä en oo ikinä nähnyt Raitalaa ajavan livenä. Niinku siis tälleen omin silmin ilman ruudun välitystä. Mä vähän jännittänyt. Eiköhän myö lähdetä kahtelemaan, että mitä tuolta löytyy. Tai kyllä mä tiedän mitä sieltä löytyy, mutta jotakin kuitenkin. Heippa! No niin, kello on 9. Ravit on ohi. Oli kivaa. Tää taas odottaa seuraavan kertaa. Siis täällä Oulussa on jotenkin hirveen mukava kaikki henkilökunta. Mä tulin vähän silleen hehehe, mitä mun pitää tehdä, missä mä maksan, mihin mä ajan. Kaikki oli tosi mukavia, eikä ollut sitä käytin. Ja oli hieno nähdä Santtu livenä. Ja se on kiva, kun se on se Ponsse Cupin finaalisti täällä Oulussa joulukuussa. Niin sinne aion kyllä tulla sitten. Se on varmaan hieno. Mutta joo, ei siinä. Kaupan kautta kotia taas. Koska jääsalatti, vaikka onkin jäätä, niin ei varmasti käynyt olla täällä autossa kylmissään. En tiedä, ois varmaan tykännyt. Varpat on vähän jäässä, kun mulla on vanssit jalassa, vaikka mulla on semmoset pikkumyysykat. Mulla ei ole muuta talvikenkiä kuin turvakenkiä. Niitä kyllä riittää, mutta kun en halua tulla tänne turvakengissä.
Ois 3 pistää valita, mutta tuli vansseissa. Pitäis ostaa talvikengät, mutta kun en mä oikein tarvi niinku lämpimiä kenkiä missään muualla kuin hevoshommissa kotona ylipäätään, niin ei sitä tuu ostettua mitään semmosia aina pyhätalvikenkiä. Niin sieviläiset on kyllä aika komia. Niin, katteen kauppaa! Normisti mä nukkusin tähän aikaan. Ja sitten katsotaan vielä se Sipen valjaskulmatilaus. No niin. Juonpa entinen pois. Ja nakataan se takapenki. Noniin. Nyt. Himaan! Noniin. Kotia päästä. Soko on kaverina aukaisemassa. Missä on itse päätähti? Tai paketin päätähti. Tää on hyvä, kun mä tilasin pinkkiä juttuja ja tässä on pinkit nämä peititkin. Helvetti. Mä Soko on järkyttynyt. Ensiksi villaloimi. Ei ole kylläkään pinkki. Oh my god. Pinkki. Pinkki. Minä en tykkää kyllä keissasta oikeastaan, mutta en halua pallauttaa. Minä uskon, että minä olen tilannut kyllä ihan fiksusti. Tuo juttu on kylmä. Ponikokoiset kylmäyssuojat. Ajo-ohjat. Voiko vähän hipistellä. Ootteko te minkä tuntuiset? En kestä. Miksi mä oon niin onnellinen? Ja ei saakeli! Mä tajun, että nää on näin pienet! Ei vittu. Siis pintelit. Ihan minit. No, katsotaan, että täällä on 2 podikoa. Ei kun vittu. Anteeksi, tää kirroa. Tämä rintaremmi. Pinkki. Sitten tästä mä oon haivellut ihan saakinen pitkään. Nämä pinkit jenkkipäitset, koska tuo valjastaminen olisi paljon helpompaa. Tämän sais auki. Sipellä ei yksikään päitsestä, tän sais auki. Niin nyt saa. Ja tajusin tossa sitten jälkeenpäin. Olisin voinut vähän aikaa miettiä ennen kuin tillaan. Ja vittu mä nautin, kun ne on niinku ihan väriin. Olisin voinut tilata Sokolle samalla tällaiset. Koska kuitenkin tulee aika, että Sokokin tarvii näitä turvalta aukastavia, koska meillä ei oo Sokollekaan. Ellei ne Sokon mukana tulleet päitset ollut turvalta aukastavat. Mutta ne on kyllä varmaan ollut Sokolla aika hemmetin monta vuotta. Niin. Tuo voisi kyllä tunkin pakkaseen suoraan. Niin se ehkä Sokollekin olisi ihan hyvä ostaa uudet. Mutta joo, en laita näitä sen kummemmin paikalleen. Paitsi nuo kylmät nakkaan pakkaseen. Saan, vaikka huomenna laitan sitten paikalleen. Mutta ihana päivä. Mulla on niin onnellinen ihmislapsi. Ei saakeli. Oli kivaa aamulla. Pojat oli siellä pellolla leikkimässä. Tai siis elivät siellä, mutta oli mukavan näköistä sitten hommaa. Sitten käytiin Sipen ja Aimon kanssa kävelemässä ja sitten mä oon tehnyt täällä kaikki nämä paskahommat aika lailla. Ja sitten oli kivat ravit ja kiva paketti ja kiva alkaa katsoa millaisia videoita tuli. Mä ajattelin jonkun TikTokin tehdä. Ja sitten tämän videon ja en tee tätä videota nyt TikTokin teen kyllä varmaan heti, koska en malta olla tekemättä. Ja huomenna on taas kiva päivä myös. Vai mitä, ihana Raksuliini? Sulla on niin, siis tuo Sokon turpa, mä niin rakastan sitä tulpaa. Se on niin ihana, se on vähän tämmönen vaakainen. Nyt, adios amigos, nähdään taas joskus. En tiedä minkä parissa, mutta jonkun parissa. Happy life to you. I have happy life.
So, bye bye.